Grammy-palkinnon saa Ville Valo. Hyvää iltaa. Suuret onnittelut, Ville Valo. Ihanaa, kiitos oikein paljon. Tämä on hienoin kimppu, mitä mulla on koskaan käsillä ollut. Mahtava kuulla. Sulla on ollut käsillä myös paljon erilaisia palkintoja ennenkin niin Suomesta kuin maailmalta. Niin miltä tuntuu saada juuri nyt tänä päivänä tällainen kotimainen palkinto? No, vanhemmat yleensä pitää mun palkinnot ja äiti rakastaa kukkia, joten tämä menee ihan just niin kuin pitääkin. Suomesta puheen ollen, sinähän olet Himin jälkeen laulanut myös suomeksi, suomen kielellä. Niin minkälaista se oli? Mua jännitti älyttömästi, koska mä sain kunnian laulaa Rauli Bedding Somerion kappaleita Agentsin kanssa ja se bändi sekä Esa Pulliainen, ne on mun idoleita. Se oli outo tilanne olla fanina siinä lavalla heidän kanssaan vielä aika monta kertaa. Kyllä se vieläkin jännittää, kun alkaa miettiä niitä hetkiä. Aiotko vielä esittää musiikkia suomeksi? Totta kai, jos mä saan sen, jos tilanne vaan, oikea kappale tulee eteen ja sää sen sallii. Minkälaista suomalaista musiikkia haluaisit tehdä? Minkälainen olisi se oikea kappale? Semmoista äärimelankolista. Siitä lähdetään. Vähemmän yllättäen. Sanotaan, että ei iloista musiikkia. Se ei sovi ainakaan minulle nyt. Tai ainakaan vielä. Luulen, että yleisössä aika moni haluaa vastauksen seuraavaan kysymykseen. Nähdäänkö Himin comeback vielä? Ei ainakaan hetkeä. Mä yritin vähän noita jätkiä kutitella, mutta siellä on, niillä on parempaa tekemistä. Entä VV:n comeback? Totta kai, joo. Tai siis eihän se ole comeback, mä oon julkaissut vasta yhden levyn. Vielä tulee eikä lisää. Eikä mulla jäähyväiskiertue. Ja sitten sen jälkeen comeback. Mitä olet musiikin parissa viime aikoina tehnyt? Paljasta vähän. Mä tein ihan samaa kuin aina aikaisemminkin. Mä herään ja otan akustisen kitaran kouraan ja haluan rämpyttää ja sitten hoilailla. Ja jotain siansaksaa tyyliin Remo. Ja sitten monen mutkan kautta siitä tulee kappale ja toivottavasti niin hyvä, että sen saa jonain päivän levylle. Että ihan samaa palapeliä mä oon rakentanut jostain 17-vuotiaasta asti. Entä minkälaisista asioista haaveilet, jos ei puhuta musiikista? Mistäkään mä haen? Rauhasta. Sekä maailman rauhasta että sisäisestä rauhasta, ja se onkin tall order, niin kuin sanotaan Amerikoissa. Sitä toivotaan. Paljon onnea ja kiitos Ville Valo. Kiitokset.